Tänään dokumenttorisen aiheena on internet ja erityisesti semmoinen tyyppi kuin Kim.com ja Mega Uploadin isä, perustaja. Aiheena mulla tulee olemaan tähän aiheeseen paljon liittyvä ja erityisesti tähän Mega Uploadiin eli piratismi. Itsehän olen tunnustanut poliisille julkisesti kameroiden edessä, että olen ladannut laittomasti. Tässä on videota, kun haastattelin Foppaa muun TV:llä. Mulla on vielä tähän loppuun tämmönen tunnustus, mikä mun pitää tehdä. Eli mulla on tässä, mä oon ladannut laittomasti musiikkia. Ja täältä löytyy nyt vähän erilaisia biisejä, niin mitä sä suhtaudut tähän? No miten mä suhtaudun? Tästä mennään tuohon putkan puolelle ja suoritetaan kuulustelu sitten toisinpäin. Jätetäänkö raudat tässä vaiheessa? Raudat on tossa noin, mutta ehkä sä nyt menet ihan rauhallisesti tässä. Okei. Varettaminen eli laittomasti lataaminen liittyen yläkäsitteeseen piratismi on mielestäni todella tärkeä tuloerojen tasaaja ja kulttuuripääoman mahdollistaja. Tämä koko laaja internet tarjoaa hyvin paljon kaikenlaista. Sieltä löytyy tietenkin viihdettä, mutta samaan aikaan sieltä löytyy hyvin paljon kaiken näköistä kulttuuriakin, johon tietenkin viihde on osa. Sieltä löytyy luontomateriaaleja, sieltä löytyy kirjoja, sieltä löytyy musiikkia hirveät määrät, sieltä löytyy mitä tahansa voit ajatella. Mun kysymys on se, että jos jollakin ei ole tai on nipinnapin rahaa ruokaan ja hän sattuu varettamaan jotain, mikä mahdollistaa häntä osallistumaan tähän yhteiskuntaan, niin onko se jollakin tavalla pois näiltä, jotka tekevät tätä sisältöä? Otetaan huomioon siis henkilö, jolla ei todellakaan tule koskaan olemaan rahaa siihen tajankaan sillä hetkellä todella pitkään aikaan, joka ei muussa tapauksessa osta sitä, mutta tämän varettamisen ansiosta pystyy nauttimaan siitä. Jos ainakin mietin itseäni, niin monet niistä asioista, mitä olen kenties mahdollisesti spekulatiivisessa mielessä varettanut, niin en olisi koskaan ikinä ostanut niitä. Olisi vain ollut ilman. No vielä tarkemmin, mitä se kulttuuripääoma on? No, se on sitä kaikkea, mikä ei ole rahallista pääomaa tai sosiaalista pääomaa. Rahallinen pääoma nyt tietenkin olisi ihan siis suoraan se, että sulla olisi fyffeä tai asunto tai auto tai jotain osakkeita tai muuta omistusta, joka vie sua eteenpäin yhteiskunnassa ja jota sä yleensä myös haluat. Sosiaalinen pääoma olisi sitten taas näitä verkostoja, näitä ihmisiä, jotka sä tunnet, jotka mahdollistaa sulle hirveän paljon asioita, koska sä tunnet ne. Mutta kulttuurinen pääoma on sitten taas sitä, että sä tiedät asioita. Oikeastaan mä sanoisin kulttuurillista pääomaa enemmänkin tämmöisenä tietopääomana, koska se, että sä vaikka tiedät, miten joku Bach aikoinaan sävelsi musiikkia, osaat analysoida ja tiedät ylipäätänsä, mitä Bach on tehnyt, mahdollistaa sulle sen, että sä voit tietyllä tavalla huijata olevasi ylempää keskiluokkaa. Ja oikeastaan mä oon tehnyt tätä koetta muutamat kerrat. Mä oon baarissa sattunut huomaamaan, että siinä on jonkunnäköinen seurue, jotka selkeästi on ylempää keskiluokkaa. Ei se mitään. Mä alan vaan sitten puhumaan niin kuin itse olisin ylempää keskiluokkaa, ja se on helppo tehdä silloin, kun puhuu semmoista harrastuksista, mitä yleensä ylempi keskiluokka harjoittaa. Mutta sen lisäksi akateeminen tieto on erittäin arvokasta. Se on hyvin paljon asioita mahdollistava asia, ja se myös nostaa sinua ihmisenä ylöspäin. Mutta se on aika monesti kaiken näköisten maksumuurien takana. Itse aikoinaan latasin yläasteikäisenä ja vähän siitä vanhempana luentomateriaaleja paljon. Kaiken näköisiä opetusvideoita ja muita ja kirjoja. Tämä oli jonkunnäköinen sivistyksen naitta, mikä oli vaan jotain aivan mahtavaa. Se oli jotain, minkä takia mä pystyn myös soluttautumaan yliopistopiireihin. Ihmiset luulee, että mä oon suorittanut jonkun tutkinnon, vaikka todellisuudessa mä oon hankkinut kaiken mun tiedon internetistä.
mulla on vaan siis kaksoistutkinto. Ja silti joka kerta, kun puhun aiheesta tai toisesta muiden ihmisten kanssa, niin kysytään, että hei, ootko minkä aineen maisteri tai jotain muuta. Tulevaisuudessa tulee olemaan isossa roolissa academics. Ja academics oikeastaan tarkoittaa juurikin sitä, että me saadaan tätä akateemista tietoa ihmiskunnalle, kaikille. Paljon suurempi ongelma kuin piratismi on työnantajat, jotka maksaa mediatyöläisille kulttuuriväelle sillä hauskalla näkyvyydellä. Se on sitä, että jos et saa näkyvyyttä, niin yhtäkkiä katoat näkymättömäksi ja kuolet. Jos me antaisimme kunnon palkkaa, eikä niin, että se hallinto tai kaikki muut vetää välistä tekijöiden summat, niin asiat näyttäisi paljon valoisemmalta. Meillä on paljon julkisia virkahenkilöitä, jotka pyrkivät jopa palkkaamaan heidänkin tapahtumiin pelkällä näkyvyydellä, tai että he maksavat pelkkää näkyvyyttä siitä, että siellä tehdään asioita. Kun meillä on köyhä ihminen, jolla ei ole varaa johonkin viihdesisältöön, kulttuurisisältöön, niin se, että hän varettaa sen, ei vaikuta millään tavalla kyseisen tekijän lompakkoon. Mutta se vaikuttaa sen kyseisen tekijän lompakkoon, että jos hän tuottaa jotain sisältöä ja hänelle ei makseta siitä mitään muuta kuin näkyvyyttä, se vaikuttaa suoraan hänen lompakkoonsa. No onko Kim.com sankari? Ei. Ei. Kim.com on henkilö, joka on halunnut vain rikastua helposti ja on tehnyt sen lisäksi ihan todella vittumaisia rikoksia, jotka ei liity nyt siis piratismiin, vaan liittyy kaiken näköiseen jännään pelailuun, kuten osakkeiden sisäpiirikauppaan, joka on näitä asioita, joita kapitalismissa yleensä rajoitetaan, koska se antaa ihmisille aika epäreilun edun. Kapitalismi nimittäin ei toimi ilman, että sitä säännösteltäisiin. Piratismikin mielestäni vaatii rajoja. Ja on olemassa piratismiyhteisöjä, jotka osaavat näitä rajoja tehdä. On olemassa niin sanottuja privaattiträkkereitä. No mikä on privaattiträkkeri? No privaattiträkkeri on semmoinen, että siellä on niitä erilaisia torrentteja, mutta sinne on vähän vaikeampi päästä. Yleensä näihin pääsee vain kutsulla. Ja sitten tietyt henkilöt, jotka ovat sivustolla, saavat rajatun määrän kutsuja, mitä he voivat lähettää erilaisille ihmisille. Ja kun olet saanut tämän kutsun, niin se, kuka on sinut kutsunut, ottaa tietyn riskin, koska jos perseilet siellä, niin silloin te molemmat saatte bännit paikasta. Ja nämä privatrackerit voivat olla ihan mitä tahansa, mutta löytyy järjestäytyneitä privatrackereita, joissa jonkun verran pidetään huolta, että esimerkiksi ne kyseiset torrentit ei sisällä viruksia ja ne ovat laadukkaita ylipäätänsä. Vielä en ole kuitenkaan törmännyt ihan sellaiseen privatrackeriin, joka kovin vahvasti mitään moraalisia rajoitteita laittaisi, mutta olen tietoinen privatrackereista, jotka pitävät jonkunnäköistä moraalista selkärankaa sen suhteen, että ihan kaikenlaista materiaalia ei sinne ilmesty. Esimerkiksi löytyy privatrackereita, jotka estää tietynlaisen vaikkapa lapsipornon levittämisen kokonaan kyseessä privatrackerissa ja potkii heti helvettiin sieltä. Tulevaisuudessa en tiedä, mikä tulee olemaan näiden rooli, mutta ainakin nähdessäni sen, että painostus, se, että operaattorit antavat IP-osoitteita tai sulkevat yhteyksiä, varmasti vie siihen, että nämä tulevat kasvamaan suosiossa ja ne tulevat myös yleisempään tietoisuuteen. Piratismi on asia, joka myös edistää teknologioita. Kapitalismi on oikeasti aika saatanan hidas asia toimimaan. Pelkkä kysynnän tarinan laki ei ihan oikeasti auta kaikessa, vaikka jotkut sellaiset uskovaiset haluaisi näin nähdä, terkut Juhana Vartiaiselle. Esimerkiksi nämä suoratoistopalvelut ovat sen ansiosta, että paine on ollut niin suuri niiden tekemiseen piratismin takia. Tämän lisäksi on hirveän paljon materiaalia, jota on todella vaikea saada. Tähän liittyy erityisesti anime. Japanilaiset animaatiosarjat, kuten myös oikeastaan menee myös kiinalaiset ja korealaiset ynnä muut animaatiosarjat tähän samaan kategoriaan.
joskus aikoinaan Suomessa esimerkiksi VHS-kasetit pyörivät ympäriinsä ja niistä sitten kopioitiin niitä sarjoja tai elokuvia. Mutta nykyään löytyy jo Crunchyroll, joka on käytännössä animen Netflix. Ja se on myös tietenkin tekstitetty. Yksi ongelma tämän nimenomaan tässä asiassa oli juurikin se, että tekstityksiä oli esimerkiksi vaikea löytää. Mutta nyt jos mä lopettaisin tämän videon siihen kysymykseen, että onko sitten olemassa huonoa piratismia, niin vaikea sanoa. Mä en osaa itse oikeasti ihan kovin hyvin hahmottaa. Mutta se mitä mä sanoisin noin yksilön kannalta on se, että jos sulla on oikeasti rahaa, sulla on ihan oikeasti ylimääräistä rahaa, sä oot maksanut vuokran, maksanut laskut, sulla on ruokaa, kaikki muut välttämättömät tarpeet on tyydytetty sieltä Maslowin tarvehierarkiasta, niin siinä tapauksessa maksa siitä sisällöstä ihan oikeasti. Maksa siitä sisällöstä.